Hei! Tänään ajattelimme näyttää, miten sytytämme Big Green Eggin nopeasti ja tehokkaasti. Muistaa puhdistaa grillin pohjaritille ja ilmanottoaukot huolellisesti, jotta ilma pääsee kiertämään ja sytyttämään hiilet tasaisesti. Aloita lisäämällä hiiliä noin tulipesän puoleen väliin. Aukaise pohjan ilma-aukko täysin. Ota 1 tai 2 sytytyspalaa ja laita grilliin. Jätä kansi auki ja anna hiileen palaa ja syttyä noin 12 minuuttia. Nosta valurauta ritillä grilliin. Puhdista mahdolliset roskat pois. Sulje kansi ja aseta päälle ilma-aukko noin 2/3 auki. Säädä pohjailma-aukko ja jätä se auki noin 1,5–2 senttiä. Anna grillin kuumentua noin 15 minuuttia, kunnes saat sopivan lämpötilan. Tänään me grillataan Black Angus Rangers Valley ulkofileepihvejä Gastorialta. Pihvit grillataan noin 220 asteessa suoralla lämmöllä. Lado pihvit, kuten tässä näkyy, hieman vinosti ritilälle ja grillaa minuutti. Käännä sen jälkeen pihvit 45 astetta ja grillaa vielä minuutti. Käännä pihvit ja toista. Hieman pihvin paksuudesta ja halutusta kypsyysasteesta riippuen pidennä tai lyhennä grillausaikaa. Reseptin tähän löydät kokonaisuudessaan ensi vuonna ilmestyvästä grillikirjastamme.